Hirveen. Hampaaton läski on maistamassa Nelmannin osopussoa. Ja tuossa minä ei sitä uunissa käytin. Siinä se on hyyryävän kuumana. Nämä naurat kyllä yleensä menee niin hemmetin sitkeiksi. Minä en niitä kyllä osaa uunissakaan oikeaa aikaa ikinä paistaa, että saa nähdä mitä tästäkin tuli. On kyllä saakelin sitkeitä taas. Kylläpä terävämpää veistä. No, kyllä sieltä nyt ainakin joku palanen irtos. No, tuoksu ei oo paha. Kokeillaan mitä ne maku maistuu. Liekkaset on sitkeää. Aika ihan miedolla lämmöllä uunissa pidi. Silti. Tämä maku ei ole kyllä paha ollenkaan. Ei jehto tälle saa juurikaan mitään tehtyä. Tää vaan leikata tarpeeksi pieniä palasia. On kyllä, kun purukumi olisi suussa. En tiedä, olisiko tämä pitänyt olla sitten vedessä lillua uunissa. Tämmöisenä kumilenttinä tämä on vaikea syödä ihan kellä tahansa. Kuka olisi peemosempaa, niin tämä on oikeinkin herkullista ja hyvää syötävää. Jos joku tykkää purukumin pureskelusta, niin sitten vaan tämmönen lautaselle. Tässä ei huomaa, että ei ole hirveästi rasvaa, että tämä on silleen myöskin vähän aavistuksen miedon makusta. Esimerkiksi jos vertaa porssuun. Porssua paljon mieluummin panee suuhun kuin lehmään. Kalavojakin hirveästi. Tämäkään kun ei mitään halapaa lihaa ollut, niin kyllä kiva kun ei tällaisessa olisi mitään tällaisia hirveitä kalavoja ja jänteitä, että niistäkin pitää maksaa kallista kilohintaa. Tällaisia jotain
kovia koppuroita. Mutta kyllä kuitenkin liha on aina liha, että veket ei tiedä mitä menettää. Tämmönen purukumikin niin paljon parempaa kuin puputtaa jotain salaattia. Menkää vaan lihakaupoille, mutta ostakaa sitä possua mieluummin. Paljon murjampaa lihaa. Paremman makuista. Kyllä on sitkeä tapaus. En ole isoa klenttiä olisi pystynyt niasta. Eiköhän pieu. Oho, tuli sieltä pieni tuhnu. Joo, no. Maku täällä nyt on ihan hyvä. Semmoinen perushyvä, mutta sitkeys vähän niin haittaa ja annetaan arvosanaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs se hyppy. Noi, olokahan immeisiksi. Se on morjes.